Jaha, ollaan Arsin kanssa tultu tänne yhteen paikkaan. Niin, joskus... Tämähän on niin tuttu reitti tätä. Joskus niin, oliko silloin kyllä täydellinen ollut. Niin, oliko tämä silloin meidän tällä uudella kanavalla? Eiköhän sitten jostain, kyllä se pitäisi olla vielä. Joo, silloin kun tämä tuli tämä auto tänne. Se on nyt vähän niin kuin purkaantunut. Nyt se on vähän niin kuin purkaantunut ja tässä on hitsaus menneillään. Hitsaus on menneillään. Niin, tämä on kyllä tosissaan kätevä tämmönen. Sullahan se pitäisi tämmönen olla. Siinä on tommonen näkyy, tommonen jännä tommonen ja olisi kyllä tosi kätevä. Kumipyörät on ja... Niin. Joo. Eihän tämä hirveän huono loppu, kun se on. Ei, siis yllättävän hyvä loppujen lopuksi. Onko täällä miten näitä hitsattu jo? Eihän tässä ole edes hitsattavaa. Ei, siellä kuule on paljon ollut. Aika jännä. Joo. Tää on ihan hyvä juttu. Hommaappa sekin tämmönen grilli itsellesi. Voit grillata sitten autoa. Niin, mutta kun ei oikein nyt ole grillattavia autoja. No niin, mutta sitten kun tulee. Voit niin. Grillata jostain muita jos projekteja. Jos tulee, eihän sitä tiedä, tulloko niitä niin. Edes semmosia. Hyvät on vehkeet tällä tyypillä. Oi hitto, mie kompastun tähän hitsikoneeseen. Mutta siitä se edistyy tämä. Joo, siitä se edistyy näkyy. Kyllä, ollaan tässä kyläreissulla. Ehkä näemme tämänkin jossain vaiheessa sitten valaamaan. Niin. Kyllä, tällähän näkyy vielä päämiehestä jäänyt jäljelle. Tämä on kyllä hyvä. Ei hitto miekkö. Tässäkin on hyvä teline tällä moottoripyörällä. Niin. Tuo on kätevä. Tosi kätsä. Siinä voi laitella. Ja on sitä varmaan laiteltukin, eppäilisin. Täällä on vähän nämä harrasen vehkeet, onko ne ikinä palannut? Ei ne ole. Milloinkohan siihen moottoripyörähommat? Et milloinkaan? Eipä toi olla niin innostusta siihen asiaan. Niin. Ei miullakaan enää, kun silloin kun minä ajattelin, kun hevosen hommasin eka, että otan motskarin tai hevosen ja sitten otin hevosen. Nyt minä olen jo liian vanha. Yhden hevosen voimalla pärjäsit. Ei pysy enää härillä meikäläisen alla tuommoiset vehket. Joo. Siinähän se on vanha sairaala. Tai siis terveyskeskus. Jonkun aikaa vielä tuo. Nehän tekee tuonne... Mie en ole siellä päin muuten käynytkään, että kun ne tekee sitä terveyskeskusta. Eikö se tee sitä jo? Oot siellä käynyt siinä lähellä? Pitää joskus ajaa sitä kautta. Ei nyt eikä haata, kun lähdetään lämmittämään. Katsotaan matkalla tuossa tuo koulun rakennus. Miltä se näyttää? Kaivostorni näkyy tuolla. Täällä on näitä vanhoja kaivosrakennuksia. Kaivoksen nuo rakennukset. Hytky tää auto niin paljon. Siinä on kirkko. Autokummun kirkko. Ai, kun noita perhana ympyreitä. Että ne laittaa niitä joka paikka. Entinen kummun koulun paikka. Siinä on. Nyt on tulossa joku, mikä hälliekki, vanhusten niin, hoitopaikka, eli vanhainkotia vastaava. Eiköhän se tuo vanhainkoti sitten tyhjene. Siinä oli ennen kouluja. Välillähän me kuvattiin, kun siinä oli pelkkä monttu. Mukavat nämä valot kyllä. Ne muuttelee nuo katuvalot väriä. Hyi, että kylmää. Helien paikka on siellä ja Kummun kylän läpi ajetaan.
mitätön kaupunki. Tuollahan se muuten olisi kirppari vissiin tuolla alakerrassa. Että niin. Jos joskus tulisi päivällä oltu liikenteessä. Vähemmän tulee. En tiedä mitä ne nuo valot tuossa on nuottanut. Onko se jotain uutta kapakkaa sitten vaan? Onko tuossa joku uusi pubi? Bistro Marita. Onko tuossa sitten Marita nyt tullut joku? Ei ole tullut käyttöön. Se on tuo Kino Marita joku juttu. Tuossahan on tuo on tosi kiva tuo, mikä on entinen Leppäsen leipomo ja nykyisin tuo Kosikka. Siellä on aina elävää musiikkia. Kuulemma ei tässä itse ole mihinkään, mutta tota, mun mielestä sillä on semmoista vähän aika kivaa. Varmaan jotain vähän erilaista musiikkia, ei mitään tavallista. Tavallistahan se kaikki on, mutta... Mutta mitä on kattonut vaan niitä esiintyjiä, että on voinut olla jotain semmoisia mukavia esiintyjiä. Semmoista, mistä miekin tykkään. Mie en tykkää tavallisesta, tai siis iskelmistä ja näistä en tykkää, enkä tanssimusiikista. Niinkään. Puut on hienon näköisiä. Mutta nyt on semmoinen tuntu ilmassa, että saattaa lautumaan ruveta. On vähän semmoista usvaa jännää. Jännää usvaa. Tämä ei varmaan vielä on kylmä, mutta sitten on, mutta se, pitää mutta, niin, mutta tässä on semmoinen tunne jo. Tietynlainen tunne. Se tulee semmoinen tietty tunne. Rupee tuntumaan naamassa semmonen, miten minä sanoisin. Ihan niinku olisi ollut naama jäässä ja se rupee sulaamaan, semmonen tunne. Niin, niin. Niin silloin tietää, että lauhtuu. Se on jännä. Vaikka se naama ei olisi ollutkaan jäässä. Ja olisi se varmaan aika paha, jos se olisikin ollut jäässä. Ja rupee sulaamaan. Taittiin mennä jo siuntiopaikan ohi. Mikä siinä on? Joo, onko tölkki pitänyt viskata? Kyllä se pitää olla tyhmä ihmisen, kun viskaa roskia. Ei siinä enää aivossa paljon mitään liiku. Jos tommosia viskellään. Luulisi nykyaikana olevan edes jonkun verran ajatuskykyä ihmisille. Muuttuva miksikään. Varohan jos kettu hyppää eteen. Täällä on ketun reitit. Just noista tiejutuista. Kuulitko? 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 Tuu alas sieltä. Kovat miehet. Meillä on aina kovat miehet mielessä. Se on niin hyvä sarja, että mikään ei ole niin hyvä. Paitsi kummeli. Niin, varoitusmerkin. Se rupeaa soimaan muutaman kilometrin. Aha, no sit pitää lopettaa video. Se rupeaa lämpenemään. Joo, seinällä pakkasella niin ei kerkeä yleensä tässä kylän. Tullessa niin kuin meidänkään välimatkalla, mitä tuossa on toista kyllä kilometriä, niin sanomaan mitään näillä kylillä. Niin, ei se kerki. Tässä on taas tuota jännää huurua tuolla valojen alla. Se on sitä lauhtumista tietä. Alakkaa huurun tumma. Alavilla mailla, alla varre. Nostetaan tänne sisälle. Vanha kone. Survastaa se yhteen nurkkaan vielä sekin.
mutta siis ne on ihan huulussa nuo pellot, ei näy mitään. Kyllä niistä jotain vähän näkyisi, kun nytkin on kuutamoa vielä, mutta kyllä se sitä tietää, että se alkaa se lautuminen. Ai että miten mukava, mutta ei se tänne lupannut suojakelejä vielä maanantaiksi ainakaan. Olisi parempi, kun rupesi vettä satamaan ja tippuisi noita katolta nuo lumeet. Hallitusti, ei kenenkään päälle. Se olisi parasta. Taustavalaistus syntyy. Joku sitten taustavalaistus. Oho, voi hitsi. Kohta se yllättää. Kohta se yllättää. Joo, mutta tämmöistä. Katsotaan sitten, saadaanko neulekone sisälle roudattu. Tää on kattoikkuna ilo, tää näkee kuun. Perhana. Nyt mie on katteellinen. Ei kannata olla. Nyt on katteellinen. Ei se vielä se radio on herännyt. Eikä tarvi herätäkään. Katsotaan mieluummin kuuta, kun kuunnellaan Jonnin joutavaa iskelmää. Äsken oli niin isot usvat. En tiedä, onko tuossa lammen kohdalla sitten. Miltä se siinä näyttää? Niin, niin oli aika kiva, semmonen aavemainen oli, kun tuli. Niin, ei varma. Pullo, mutta kun ei täällä usva. Siellä se kuu näkyy. Eikä se ikkunan takkaa. Oliko mitään? Jos eilen olisi jäänyt kaahtamatta. Aina saattaa jäädä joskus. No mitä se veikkaat, paljonko sitä pakkasta on? Minä sanon 25,4. Eikö missä on 25,6? Mut kummassa mittarissa? On sitä 27,5. Jaa, ei oo niin paljon. Ei oo. Lähtiessä oli vähän yli 20. Minä en usko mitä kyllä, että... Minäkö? En minä tiedä, jotain mittaria. 25 oli jo lähtiessä. Oliko 25 lähtiessä? No johonkin aikaan katsoin, että 20 oli. Mutta tuota hallin mittaria, jos katsoo, niin siinä on eri summa kuin tuolla mökissä. Joo, katsotta. Siis sanoit 27. 27,5. Aha, mie jään pois ennen tuota, kun siinä on se outo kohta. Sie voitit. Voi vitsi. Aila kahto. Isi voitti. Isi voitti tämän erän. No niin. Siinähän se nyt on. Se on saatu sisälle. Nyt on jo yö myöhä, eli nythän mie en sillä rupea heti tekemään. Ja mulla on tässä vähän muuta hommaa. En ihan heti kerki kokeilla, mutta pitää yrittää mahdollisimman nopeasti nyt sitten kokeilla, että toimiiko tämä. Siinä se nyt sitten nähdään.